Suomi on! Eilisillan huumaava riehakkuus oli vaihtunut seesteiseen tiistai-aamun Falkenbergissä sijaitsevalla leirintäalueella. Eilinen tappio söi kannattajien mieliä. Kyllä harmittaa todella paljon, koska niin Suomi oli paljon parempi kuin Englanti ja kuitenkin pisteet menetettiin, vaikka pelattiin ylivoimallakin. Pikkuhuuhkajien edesottamuksia on paikan päällä seuraamassa satoja kannattajia. Leirintäalueelta löytyi asiantuntijoita. Joo, ja erikoistilanteet olisi kyllä voinut paremmin käyttää hyödyksi. Niin, mistä se muuten johtuu, että niitä ei käytetty hyödyksi? En tiedä, ehkä se on tämä suomalaisten pelaajien tämä hyökkäämät. Tai siis hyökkäjiä ei ole kauhean hyviä, tehokkaita niin kuin Englannilla. Nehän teki heti paikoista maalin. Pukkiavaukseen! Tänään maajoukkueen kannattajat suuntasivat ostosmatkalle yhdessä. Seuraava vastustaja Saksa ei pelota. Luotto Suomeen on yhä korkealla tasolla. Ei muuta kuin tsemppiä vaan, eihän sitä voita kuin juoksemalla. Ja pelaamalla noin itse varmasti, kun ne pelastoi alakerta, pelasi upeasti. Vahinko vaan ne maalit, mutta niitä tehdään nyt ensi kerralla enemmän. Pikkuhuuhkajien turnauskestävyys on kohdallaan. Toivottavasti myös kannattajien.